Well, good evening. Hyvää iltaa. It's lovely to see you and thank you for coming this evening. Mahtavaa nähdä teitä kaikkia. Kiitos, että tulitte. That was lovely worship, wasn't it? Ylistys oli mahtavaa, eikö ollutkin? Am I on? Do I look better now? Nyt näyttää komeammalta. This week was the anniversary of Martin Luther King's death and his famous speech. Tällä viikolla oli Martin Luther Kingin kuoleman vuosipäivä, hänen kuuluisan puheensa myös. And I'm sure you don't need to be reminded of the things that he said in that speech, but he prayed. He had a dream that one day his children would not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Ei varmaan tarvitse muistuttaa siitä puheesta, mutta hänen unelmansa oli, että jonain päivänä lapsia ei tunneta enää ihon väristä, vaan heidän luonteensa laadusta. And in my study at home, I have a big poster with his speech on it on the wall. Mun työhuoneessa kotona siellä on iso juliste, jossa on tämä puhe. And I have that there to remind me that we're to have dreams. Se muistuttaa, että meillä on tarkoitus olla unelmia. We're to have things that we long for and live for in this life. Meillä on tarkoitus olla asioita, mitä me kaivataan ja mitä varten me eletään tässä elämässä. I long for a better situation in the UK than is currently happening at the moment. Mä kaipaan sitä, että tilanne Englannissa paranee siitä, mitä se on nyt. I pray for tomorrow's generation as they rise up to take up the mantle of running the country. Ja mä rukoilen tulevan sukupolven puolesta, kun he kasvaa ja nousee ja ottaa sen maan sitten vuorostaan johtoonsa. And the truth be known, in the UK we haven't handed them a very good plate. Ja rukoilen, että totuus tulee tunnetuksi Englannissa. Me ei olla onnistuttu hirmu hyvin sen tarjoamisessa. But I pray for the next generation. Mutta rukoilin todella seuraavan sukupolven puolesta. The main cause of death in the UK amongst men aged 35 to 50 Tärkein kuolinsyy Englannissa 35-50-vuotiaiden miesten ryhmässä on is suicide. itsemurha. So there's something wrong with our nation. Meidän maassa on siis jotain vialla. And I have a dream that our nation would be better than it currently is. Ja mun unelma on, että meidän maasta tulee parempi kuin mitä se nyt on. And I work on that dream because I want that dream to become a reality for my children and my grandchildren. Mä toimin tämän unelman toteutumisen puolesta, sillä mä haluan, että lapsilla ja lastenlapsilla on parempi maa. And I wonder what your dream might be for Finland. Mikähän sinun unelmasi Suomen puolesta on? I wonder what your dream might be for the future of this nation. Mikä on unelmasi tämän kansakunnan tulevaisuuden kohdalla? Because I believe that God puts the heart of the dream in the hands of his people in the church. Sillä uskon, että Jumala laskee sen unelman siemenen ja sydämen oman kansansa, omien lastensa sydämiin. That we can shape the way in which our nations are. Niin, että me kristityt voimme muovata sitä muotoa, minkä meidän maa tulevaisuudessa ottaa. If you look back through history, you'll see that most of the significant institutional changes that have happened have come through the Christian church. Jos historiaa katsoo taaksepäin, niin huomaa, että sellaiset suuret, merkittävät institutionaaliset muutokset on useimmiten kirkon aiheuttamia, kirkon aloittamia. So I wonder what we might create in the church today that will reshape the nation that we're a part of. Siksi mietin, mitä me voidaan tänään unelmoida ja tuoda, joka muuttaa tulevaisuuden seuraavalle sukupolvelle. And I think it's down to who we are. Ja uskon, että siinä on pohjimmiltaan kyse siitä, ketä me ollaan. When I talk to the young people in my church, Kun puhun oman seurakuntani nuorille, this is what they say is their big hope.
Their big hope. Heillä on suuria toiveita. Their big hope is that we would be a church that is completely authentic in how we are. Heidän suuri toiveensa on, että me olemme kirkko ja seurakunta, joka on täysin aito siinä, mitä on. A church where we don't pretend in any way. Seurakunta, jossa ei teeskennellä mitään. A church where we can be real. Seurakunta, jossa voi ja saa olla aito ja ollaan sitä. And I had an hour or so this afternoon, and I was praying about this evening. Mulla oli tänä iltapäivänä tunti vapaata aikaa ja mä rukoilin tämän illan puolesta. And being a holy man, I didn't fall asleep. Ja kun mä oon pyhä mies, niin mä en edes nukahtanut. Except for 5 minutes. Paitsi 5 minsan verran. Because I'd written a talk for tonight. Sillä mä olen valmistautunut puhumaan tänään. And I want to change it. Olin kirjoittanut puheen, mutta mä haluankin muuttaa sen. And I want to talk about who we are as Christians. Haluan puhua siitä, ketä me kristittyinä ollaan. This is me. Tämä olen minä. And I can be really quite fun. Ja mä voin olla tosi hauskakin. I like going to parties. Mä käyn juhlissa. I sing songs. Laulan lauluja. I took all my staff out for lunch yesterday. Ja eilen mä vein koko meidän henkilökunnan lounaalle. And we ate things that were really bad for us. Ja syötiin kaikenmoista, mikä on hyvin epäterveellistä meille. Because my wife wasn't around. Vaimoni kun ei ollut mukana. I like to go out for drinks with my friends. Mä käyn myös ystävieni kanssa drinkillä. And I can be the life and soul of the party. Ja mä voin olla juhlan se keskipiste. At least that's what people see of me. Sen ihmiset ainakin näkee minusta. Last year at New Wine in England, we had a speaker who had to drop out. Viime vuonna meidän New Wine-tapahtumassa Englannissa oli puhuja, joka piti poistaa listalta. It was on the last night of New Wine. Oli New Wine-tapahtuman viimeinen ilta. Big expectations. Odotukset oli suuria. We had a big speaker lined up. Meillä oli suuri puhuja And he was listalla. going to come and speak on healing. Ja hän tulisi puhumaan parantumisesta. And then he got sick. Mutta sitten hän sairastui In the afternoon. sen iltapäivän aikana. And I was at my camp packing up my caravan. Mä olin jo pakkaamassa tavaroita asuntovaunulla. And my phone went off. Mun puhelin meni pois päältä. And I answered the phone and it was the leader of New Wine, Paul Harcourt. Ei kun se soi ja siellä oli New Winein johtaja Paul Harcourt puhelimessa. And he said, Mark, our speaker's sick tonight. Ja hän sanoi, että Mark, meidän puhuja tälle illalle on sairastunut. I said, oh, that's a shame. Mä ajattelin, että no onpas vahinko. He said, you're up. Paul sanoi, niin, se on sitten sun vuoro. I said, no, I can't do that. Mä sanoin, että ei se onnistu. I said, Paul, there's 6,000 people in that venue. Siellä oli 6,000 ihmistä. I can't do that. En mä selviä siitä. I've done that lots of times and it's scary. Mä oon tehnyt sen monta kertaa ja se on tosi pelottavaa. And I get all my words mixed up. Mun sanat alkaa mennä sekaisin. Because when I look out at them, they look very scary. Ja kun mä katson sitä massaa, niin ne näyttää tosi pelottavilta. Although I'm sure individually they're very friendly. Vaikka kyllä mä niin kun olen varma, että yksilöinä he on tosi ystävällisiä. And he said, seriously, Mark, you're up. Paul sanoi, että ihan vakavissaan, Mark, se on nyt sun ilta tänään. I said, that gives me 2 hours and I've got to pack my caravan down. Mä sanoin, että mulla on 2 tuntia aikaa ja pitää nämä pakkaushommat hoitaa. And Paul, being the pastoral leader he is, Paul, sellainen sielunhoidollinen johtaja kun on, he said, well, you better get off the phone then. sanoi, että no lakkaa sitten kuluttamasta aikaa tähän puheluun. So that night at New Wine, I went up on the platform in front of 6,000 people. Joten sinä iltana mä sitten nousin sinne lavalle 6,000 ihmisen eteen. I said, hi, my name's Mark. Ja sanoin, että hei kaikki. And that's what I was presenting. Sitä minä esitin. But behind the scenes, Mutta siellä backstagella I was thinking, oh my goodness me, mä ajattelin, että voi apua. this is terrible. Tämä on kauheata. And I'm going to completely fall over. Mä mokaan kaiken. And no one's going to like what I said. Kukaan ei varmastikaan tykkää And they were siitä, mitä puhun. expecting this big preacher. Ne oli odottanut tätä suurta puhujaa And they got me.
Ja saivat minut. So everybody's going to leave disappointed. Kaikki varmaan lähtee pettyneenä Why kotiin. am I here? Mitä varten mä oikeastaan tulin tänne? And my wife was on the front row going, you'll be all right. Vaimo istui etupenkissä ja vinkutti sieltä, että kyllä se menee hienosti. And I was saying, it's all right for you. Ja mä ajattelin, että no kyllähän se sulla menee siellä penkissä. And I bumbled the words out. Ja mä sopertelin niitä sanoja sitten suustani. But the point is this. Mutta tämän asian idea on tässä. We have a front stage. Meillä on se näyttämöpuoli itsestämme. What we present. Se, mitä me esitetään. Everybody in your orbit has a front stage. Kaikilla, ketkä on vaan sun näköpiirissä, on se esityspuoli. Your brothers and your sisters and your husband and your wife and your girlfriends and your boyfriends, they have a front stage. Veljillä, siskoilla, vaimolla, kaikilla ystävillä, heillä on oma näyttämöpuolensa. And they can present really well. He voi esittää sitä tosi hyvin. But they also have a backstage. Mutta jokaisella on myös se taustapuoli. They have a real them. Se todellinen. They have a person who's saying, does anybody like me? Heissä on se aito persoona, joka saattaa kysyä, tykkääkö hän musta kukaan? Would people still accept me if they knew who I really was? Hyväksyisikö ihmiset mun vielä sitten, jos ne tietäis, millainen mä oikeasti olen? Do people know how terrible my thoughts can be at times? Tietääköhän ihmiset, kuinka kauheita ajatuksia mulla toisinaan on? What if people knew what I was like when I was on my own? Mitäs jos ihmiset tietäis, millainen mä olin silloin, kun mä olin ihan yksin? Oh, I feel like a little worm. Tuntuu siltä, kun olisin pieni maanmatonen vaan. But when I meet people, I'll present my front stage. Mutta kun mä kohtaan ihmisiä, niin silloin mä tuon esiin sen mun etupuolen, näyttämöpuolen. And if we are to change our nations, Jos meidän on tarkoitus muuttaa omaa kansakuntaa, may I beg that we might need to change the church? niin saanko pyytää, meidän täytynee aloittaa siitä, että me muutetaan seurakunta To be real. sellaiseksi, että me ollaan todellisia. Now, some of you are now thinking, well, he doesn't know my church because my church is great. Joku voi ajatella, että no, Mark ei tunne mun seurakuntaa, se on ihan hieno. Forgive me if your church is great. Anteeksi, jos seurakuntasi on hieno, But you joining it may have spoilt it. mutta jos sä oot siellä mukana, se saattaa pilata sen. There is no such thing as a perfect church. Ei ole olemassa sellaista paikkaa kuin täydellinen seurakunta. But there might be such thing as a group of imperfect people. Mutta saattaa olla sellaisia, jotka ovat ryhmä epätäydellisiä ihmisiä, Trying to find out what it means to be followers of Jesus together. jotka yrittää yhdessä saada selville, mitä tarkoittaa olla Kristuksen seuraaja. And as people see authenticity in the church, Ja kun ihmiset näkevät aitoutta seurakunnassa, we present a community that is attractive to belong to. silloin he näkee yhteisön, johon haluaisi kuulua, joka vetää puoleensa. Because most people want to know, will I be accepted? Sillä useimmat haluavat tietää, hyväksyttäisiinkö minut. I did a little experiment a few weeks ago. Itse asiassa tein pienen kokeen pari viikkoa sitten. I had never been into a betting shop in my life. Mä en ole ikinä käynyt vedonlyöntipisteessä koko elämäni aikana. I never knew what went on inside. En mä tiennyt, mitä siellä sisällä on. And I wondered what it was like for someone who'd never been in a church to come inside. Ja mä mietin, minkälaista se on ihmiselle, joka ei ole koskaan ollut seurakunnassa, tulla noista ovista sisään. And I was thinking, I wonder what it would be like if I went into a betting shop, because I've got no idea what happens in there. Ja mietin, että miltä se tuntuu, jos mä menen sinne vedonlyöntipaikkaan, kun ei mulla ole aavistustakaan, mitä siellä tapahtuu. But it might give me some idea of what it's like for someone to walk inside a church. Mutta se voisi auttaa mua ymmärtämään pikkusen, miltä se tuntuu ihmisestä, joka tulee ekaa kertaa kirkkoon. So I went into a betting shop. Joten mä menin sinne vedonlyöntipaikkaan. Someone asked if they could help me. Joku kysyi, voinko auttaa mitenkään.
I said, well, is there a cup of coffee? No, kysyin, että saisiko täältä kahvia. He looked at me and said, don't be stupid. Katsoi minua ja sanoi, että älä ole typerä. I thought, well, the welcome's good. Okei, tervehtiminen on siis tällaista. And I went to speak to people. Menin puhumaan ihmisten kanssa siellä. And they weren't interested in talking to me. Eikä heitä kiinnostanut keskustella mun kanssa. In fact, after a few moments, I got the feeling that I really wasn't wanted. Itse asiassa, kun jonkun aikaa oli kulunut, niin mulle tuli oikeasti sellainen tunne, että ei mua niin kuin haluta tänne. And that people were busy having their own conversations with people that they knew. Ihmisillä oli kiire, ne keskenään keskusteli toistensa kanssa, jotka ne tunsi. And so I left the betting shop. Niinpä mä lähdin sieltä pois. And as I left, I turned round. Kun mä sitten menin, niin mä vielä käännyin ympäri. I said, this has not been a very nice experience. Ja sanoin, että ei tämä nyt oikeastaan ollut kovin kummonen kokemus. And one very helpful man said, Yksi hyvin avulias mies vastasi, what's wrong with you, mate? mikä sussa on vikana? I said, well, I thought I'd come and join you. Mä sanoin, että no mä ajattelin, että mä tuun ja liityn teihin. And he said, you need to bleep, bleep, bleep off. Ja hän sanoi, että sun on parempi nyt niin kuin lipsutella sinne ulos vaan. So I did. Ja niin minä tein. And I thought, I wonder what it's like for someone to come inside our church. Miltähän se tuntuu jostakusta tulla meidän seurakuntaan? When we're talking to our friends. Me jutellaan siellä ystäviemme kanssa. When they have no idea where the toilets are. He ei tiedä, missä vessa on. And they have no idea how to get a coffee. Eikä he tiedä, mistä sen kahvikupin saa. And they have no idea the shape of a service. Eikä heillä ole aavistustakaan, mitä siinä palveluksessa tapahtuu. They have no idea that we want them to belong. He ei mistään voi saada selville sitä, että me haluttaisiin heidän liittyvän. When we're busy running around doing our things. Kun meillä on kiire koko ajan hoitaa omia asioitamme siellä. Might I suggest that the church needs to change if we're going to change the nation? Ehdottaisin, että seurakuntien täytyy muuttua, jos me toivotaan voivamme muuttaa tätä maata. Because people are looking to belong. Ihmiset etsii tilaisuutta saada kuulua johonkin. In fact, we spend our lives looking to be accepted. Itse asiassa me kulutetaan koko elämä etsien sitä, että meidät hyväksytään. We look for a partner for life. Me etsitään elämän kumppania koko elämän ajaksi. We look for friends to accept us. Me etsitään sitä, että ystävät hyväksyy meidät. We look for society to accept us. Me pyritään siihen, että yhteiskunta hyväksyy meidät. We dress in such a way in which we hope we will be accepted in society. Me pukeudutaan sillä tavoin, niin kuin me ajatellaan, että sillä tulee hyväksytyksi yhteiskunnassa. We behave in such a way in which we hope people will accept us in society. Me käyttäydytään sillä tavoin, jota me toivotaan pidettävän hyväksyttävänä. We all look for acceptance. Me kaikki etsimme hyväksyntää. And it's only when we're invited into an authentic community Ainoastaan silloin, kun meidät kutsutaan aitoon yhteisöön, that we know we'll be accepted. me voidaan tietää, että meidät hyväksytään. And authenticity isn't just about being in the church, but it's about authenticity in our lives. Aitous ei ole sitä, että me ollaan aitoja vaan kirkossa, vaan se on sitä, että me ollaan aitoja koko meidän elämässä. About being real about who we are. Ollaan aitoja, todellisia sen suhteen, mitä me ollaan. I'm married to a psychotherapist. Olen naimisissa psykoterapeutin kanssa. I need lots of help. Tarvitsen paljon apua. Sometimes she says to me, it's a good job I'm qualified to help you. Toisinaan sanoo, että tuo meni aika hyvin, että That was a joke. kelpaan auttamaan sinua. Varmuuden vuoksi ilmoitus, tämä vitsi. And we had a conversation a little while ago because we were having some of those robust conversations. Meillä oli tässä hiljattain semmoinen suurimman luokan keskustelu, eli siis suomeksi riita. And every time we argued, I said sorry. Aina kun me riideltiin, mä pyysin anteeksi. And she would say to me, will you stop saying sorry? Ja Lindsay sanoi mulle, että lopeta pyytelemästä anteeksi.
so that we can sort the issue out. Niin, että me voidaan niin kuin selvittää tämä asia. And I would say, look, I'm saying sorry. Ja mä sanoin, että niin, mutta mähän pyydän anteeksi. Even when it's not my fault. Vaikkei se edes ollut mun vika. That would always flare the situation up. Siitä se aina räjähtää. And this is what we worked out. Tämä me saatiin selville. My parents divorced. Mun vanhempani erosivat. So I grew up in a home where there were lots of arguments. Mä kasvoin kodissa, jossa oli paljon riitelyä. And because there were lots of arguments, in my mind, arguments led to divorce. Ja koska näin oli, niin siitä syntyi mulle alitajuinen ajatus, että missä riidellään, siellä tulee ero. So I lived with a fear of arguments. Niinpä mä elin sillä tavoin, että mä pelkäsin kaikkea riitelyä, ristiriitaa. So every time we had an argument, I said sorry. Niinpä aina kun meille tuli riita, mä pyysin heti anteeksi. And it was very rarely my fault. Harvoin se oli todella minun syy. And then when we worked this out, I said to Lindsay, I said, so I don't have to say sorry so much anymore. Kun me selviteltiin sitä asiaa, niin sitten mä sanoin Lindsille, että niin, mun ei oikeastaan tarvikaan pyytää niin usein anteeksi. So we can have a proper argument. Me voidaan riidellä kunnolla. And the interesting thing is that when we learnt how better to relate, the arguments disappeared. Ja not completely. Mielenkiintoista oli, että kun me opittiin kuinka oikein käsitellä näitä ongelmia, niin ne melkein katosivat siihen paikkaan. Obviously not completely, because she's not a perfect wife like I'm a perfect husband. Eivät täydellisesti, koska hän ei ole täydellinen vaimo niin kuin minä olen täydellinen mies. But the thing is, it's about authenticity in our lives. Mutta tässä on siis todella kyse aitoudesta meidän elämässä. It's about stopping to live in the front stage and beginning to be open about the backstage. Siitä, että jätetään se esiintymislava puoli itsestämme pois ja eletään sieltä taustalta käsin. I don't know if you've ever looked at somebody and thought, well, they've got life all sorted out. En tiedä, oletko joskus katsonut jotain ihmistä ja ajatellut, että no tuolla tyypillä on kyllä todella asiat järjestyksessä. They've got the perfect job and the perfect relationship. Täydellinen työpaikka, täydellinen parisuhde. And the perfect husband or wife and the perfect children. Ja muut suhteet ja täydelliset lapset. It's a load of rubbish, really. Oikeastaan roskaa. The truth is, every relationship struggles. Tosiasia on, että kaikissa suhteissa on kamppailua. The truth is, every parent gets really cross with their children. Tosiasia on, että joka ainoa vanhempi hermostuu todella lapsiinsa aina välillä. The truth is, sometimes life's just hard. Totuus on, että elämä on oikeasti kovaa. Is that real? Onko se aitoa? And people coming into the church, if they feel as though they're coming in somewhere where everybody's got it sorted, Jos ihmiset tulee kirkkoon ja huomaa tulevansa jonnekin, jossa ihmisillä kaikki on priimasti järjestyksessä, then they are not like us and we are not like them. silloin he kokee, että mä en ole niin kuin nuo ja nuo ei ole niin kuin minä. And they will find it very difficult to join us and we will find it very difficult to accept them. Ja heistä tuntuu hyvin vaikealta liittyä meihin ja meistä tuntuu hyvin vaikealta hyväksyä heitä. But if the church is authentic, Mutta jos seurakunta on aito, if we are real together, jos me ollaan todellisia keskenämme toisillemme, if we allow the Spirit to work in us and on us, jos me sallitaan Pyhän Hengen toimia meissä, we can live at a better level in life. me voidaan elää paremmalla tasolla sitä elämäämme. We can be real. Me voidaan olla We todellisia. don't have to pretend. Meidän ei tarvitse teeskennellä. And it will reduce the suicide rates. Ja se vähentää itsemurhien määrää. It will make it a community that people want to belong to. Se luo yhteisöä, johon ihmiset haluaa kuulua. Look at the community that Jesus gathered around him. Katsokaapa, minkälaisen porukan Jeesus keräsi ympärilleen. It wasn't the community of the church. Se ei ollut kirkon yhteisö, se opetuslapsijoukko. He went to the least and the last in society. Jeesus meni
niiden yhteiskunnan vähäosaisimpien ja hylityimpien luokse. He counted the prostitutes and the thieves and the drunkards as his friends. Hän piti prostituoituja ja varkaita ja juoppoja omina ystävinään. And so they all went towards him. Niinpä he kaikki tulivat Jeesusta kohti. They all wanted to be part of his community. He kaikki halusivat olla osa Jeesuksen Because yhteisöä, they'd been excluded from the temple. sillä heidät oli suljettu ulos temppelistä. But Jesus lived such a radical, honest life that he drew them out. Mutta Jeesus eli niin radikaalin todellista elämää, että se veti heitä puoleensa. And this is all about the foundations of our lives. Tässä on kyse ihan keskeisesti meidän elämän perustuksista. Are our lives built on the rock or the sand? Onko meidän elämä rakennettu kalliolle vai hiekalle? You know the passage well. Tunnette vertauksen. The final bit of the Sermon on the Mount. Vuorisaarnan lopetuskohta. And it was the wise person who built their house on the rock. Viisas rakensi kalliolle talonsa And it was the foolish person who built their house on the sand. ja tyhmä rakensi sen hiekalle. And it says that the storms came along. Ja sanottiin, että myrsky tulee. And the storms will come along in our lives. Ja myrskyjä tulee meidän elämässä. And if we build a life on the front stage, Jos me rakennetaan elämämme sen ulkokuoren varaan, if we build a life on being accepted in every area, jos me rakennetaan elämämme sen varaan, että me oltaisiin hyväksyttyjä joka puolella kaikilla alueilla, if we build a life on appealing to be liked by everybody, jos me rakennetaan se sen varaan, että meillä on sellainen kuori, josta voidaan tykätä kaikkialla, when the storms come along, we're going to get knocked over. kun myrskyt tulee, niin silloin me ei selvitä. And the storms will come. Ja väistämättä niitä tulee. Unemployment will happen. Voimme joutua työttömiksi. Relationships will go through difficult patches. Ihmissuhteissa tulee kriisejä. Children will rebel. Lapset tulevat kapinoimaan. Prodigals will go off. Tuhlaajapojat tulee lähtemään. There will be financial difficulty. Rahavaikeuksia tulee. The point is this, the storms will come. Pointti on siinä, että myrskyjä tulee väistämättä. And if those outside the church see the church weathering the storms well, Jos ihmiset seurakunnan ulkopuolella näkee, että seurakunnassa ihmiset selviää myrskyistänsä hyvin, because of the authenticity of our relationships together, koska siellä vallitsee aidot, ehyet ihmissuhteet, maybe once more they'll be drawn to the church. ehkäpä he silloin jälleen tulevat vedetyiksi ja kokevat houkutusta tulla seurakuntaan. Maybe once more they'll be drawn to Christ who is in us. Ja ehkäpä he tulee vedetyiksi Kristuksen luokse, jonka he näkee meistä. But it all starts with us. Mutta kaikki alkaa meistä. Anyone who listens to my teaching, he says, Kaikki, jotka kuuntelee opetustani, sanoo, he's like the wise man. hän puhuu kuin viisas mies. What's the teaching? Mikä se opetus oli? The teaching, he says, don't judge others. Se, että älä tuomitse toisia. He says, do to others what you'd like them to do to you. Tee toisille niin kuin toivoisit heidän tekevän sinulle. He says, walk on the narrow path in life. Vaella kaitaa tietä elämässäsi. He says, live a life that bears good fruit. Elä elämä, joka kantaa hyvää hedelmää. He says, be generous with your money and your possessions and your time. Ole antelias rahasi suhteen, omaisuutesi, aikasi suhteen. He says, give to those in need. Anna niille, jotka tarvitsee. He says, love your enemies. Rakasta vihollisiasi, hän sanoo. He talks about anger and adultery and divorce. Hän puhuu vihasta, haureudesta ja avioerosta. And he says, if you do this, you'll build your life on a solid foundation. Ja hän sanoo, että jos seuraatte näitä asioita, rakennatte elämäänne kalliopohjalle. For too long the church has been presenting a front stage. Liian kauan on kulunut niin, että seurakunta esittää ulkokuorta.
Martin Luther King had a dream. Martin Luther Kingillä oli unelma. He had a dream that his children would be judged not by the color of their skin, but the content of their character. Hän unelmoi siitä, ettei hänen lapsiansa arvioida tai tuomita ihonvärin perusteella, vaan heidän luonteen laatunsa perusteella. I have a dream that the nation of the United Kingdom will one day again turn to Christ. Mulla on sellainen unelma, että mun kotimaa Iso-Britannia eräänä päivänä kääntyy Kristuksen puoleen. I pray you have a dream that the people of Finland would turn to Christ. Rukoilen, että teillä olisi unelma, että suomalaiset kääntyy Kristuksen puoleen. We have to work towards that dream. Meidän täytyy toimia sen unelman hyväksi. To pour ourselves out for it. Vuodattaa itsemme sen hyväksi. But we'll only do that if we do it together. Se onnistuu vaan, jos me tehdään se yhdessä. And we'll only do it together if we're authentic together. Ja me voidaan tehdä se yhdessä vain, jos me ollaan aitoja yhdessä If we toisillemme. walk next to each other in life. Jos me kuljetaan rinnan eteenpäin tätä elämää. If we create the possibility of honesty of relationship together. Jos luomme mahdollisuudet rehellisille ihmissuhteille keskuudessamme. In between my little nap this afternoon and my praying, Iltapäivän nokosteni ja rukousteni välillä tänään I felt the Lord wanted us to be vulnerable this evening. minusta tuntui, että Jumala haluaa meidän asettuvan haavoittuvalle paikalle tänä iltana. Some of you at this moment are thinking, how quickly can I get to the exit? Jotkut teistä miettii, että miten tästä nopeimmin löytäisi tuonne ulos. But I wonder what you truly feel inside. Mutta mitähän mahdat ihan oikeasti ajatella siellä sisimmässä? In a room full of this number of people, there are going to be a number of people who are depressed. Näin isossa ihmisjoukossa on useita ihmisiä, jotka ovat masentuneita. In a room full of this number of people, there are going to be a number of people who are struggling in their relationships. Ja joukko ihmisiä, jotka kamppailevat omien ihmissuhteidensa kanssa. There are going to be a lot of people who've got worries about the future. Paljon ihmisiä, joilla on huolia tulevaisuudesta. There are going to be a number of people who've got big financial problems. Joukko ihmisiä, jotka on suurissa taloudellisissa vaikeuksissa. There are some who are probably off work with stress. Joitakin, jotka ovat stressin takia poissa töistä. There'll be some who are doubled up with anxiety. On joitakuita, jotka on ihan niin kuin kippurassa ahdistuneisuuden takia. And we can come together and we can just do the front stage. Me voidaan kyllä tulla tänne yhdessä ja esittää sitä esityspuolta itsestämme. God's good and everything's good. Herra on hyvä, kaikki on hyvin. And the truth is God is really good. Ja totuus on, että Jumala on kyllä todella hyvä. That's why we can be real. Mutta juuri siksi me voidaan olla aitoja. As I think we've just sung, blessed be your name. Me laulettiin siunattu oot, Even in the suffering, ylistetty oot, even in the brokenness. kärsimysten ja murtuneisuuden keskellä. Blessed be your name. Ylistetty oot. And I believe that God wants to minister to those who just want to be real this evening. Uskon, että Jumala haluaa palvella niitä, jotka haluaa vaan olla aitoja tänä iltana. Without judgment, Ilman mitään tuomiota. by being authentic, Olemalla aitoja. by being accepting, Hyväksymällä. by being that community that builds one another up in love. Olemalla se yhteisö, jossa rakennetaan toinen toistaan rakkaudella. Because we long for the church to be built on the solid foundation. Sillä me halutaan ja kaivataan sitä, että kirkko, seurakunta rakentuu kalliopohjalle. Is that okay? Sopiiko tämä? Wasn't very clear probably, but I hope we got away with that. Now, have you ever led a meeting and you've got no idea what you're doing?
Oletko koskaan ollut johtamassa kokousta niin, että huomaat, että mulla ei ole aavistustakaan, kuinka nyt jatketaan? That's me at the moment. Siltä minusta tuntuu nyt. So if you're feeling vulnerable, it's okay. Joten jos sinusta tuntuu aralta, se on hyvä juttu. But wouldn't it be wonderful if this evening we had the possibility of praying for each other and listening to one another, that when we walked out of here, we were more whole. Mutta eikö olisi hienoa, että jos tänä iltana meillä on tilaisuus kuunnella toisiamme ja rukoilla toistemme puolesta, niin että kun me lähdetään täältä, me tunnetaan itsemme ehyemmäksi kuin ennen tätä. So I'm going to risk doing this evening. Niinpä otan riskin ja tehdään se tänä iltana. Because you need never see me again or invite me back again. Tehän pääsette minusta eroon, mä lähden pois, eikä teidän ole pakko enää kutsua mua. And it's a really big thing to step out for prayer. Se on iso juttu astua esiin ja pyytää esirukousta. It's a really big thing. Todellinen asia. But if like me, Mutta jos olette kuin minä, you suffered with fear, olet kärsinyt pelosta, or like me, tai niin kuin minä, in any way you've suffered with anxiety, ahdistuneisuudesta olet jollain tavalla kärsinyt, or like me, tai niin kuin minä olen, you carry a brokenness in your heart, kannat murtuneisuutta omassa sydämessäsi. we'd love to pray for you this evening. Me todella mielellään rukoiltaisiin puolestasi tänä iltana. So could we stand together? Voidaanko nousta yhdessä?